Morjesta pitkästä aikaa. Tässä on koronani riepotellut meikäläistä ja ei ole pystynyt kuvailemaan eikä tehdä yhtään mitään. Nyt on vähän parempi jo oloni. Mulla on tässä tämmöinen vanha kaappi purettuna, GVS-kaappi. Tämä on ulkona ollut pitkän aikaa ja mä meinasin kasata tämän kaapin ja kunnostaa. Mä jo vähän pyhin tuosta, ettei ei nyt enää näe, kuinka likainen oli esimerkiksi tämä ovi. Mutta mä meinaan sen pestä nämä ovet ja sitten tuolla autovahauskoneella vielä vahaan päälle. Vähän putsattu ja paan ihan tämmöistä turtlevaksi vahaa tähän. Puhistin tuollaisella ihmesienellä ja sitten teräs tuolla, mikä tuo patala. Nyt mä vedän paljon vähän tähän. Pelitään vahaa ja nyt antaa hetken kuivua ja sitten taas kiillotetaan. Mulla on tuossa yksi toisenkinlainen kiillotussieni. Tämmönen, en tiedä. Mä en näistä sienistä oikein ole varma, että mikä on mihinkin tarkoitukseen, mutta kokeillaan tätä. Mä huomasin, että kun tämän vahan laittaa tähän, ainakin tämä tuttelevahan, mitä mä laitan, niin ei saa antaa kuivua liikaa. Muuten tätä ei mennä saa millään kiilotettua. Että se on ihan pikainen kuivuminen ja sitten tämä menee melkein todella käsisysteemillä paremmin. Ainakin tässä vaiheessa. Mä vedän sitten vielä tuolla oikein pehmeällä laikalla tämän kiillotan lopuksi. Mut nyt tästä tulee niin tosi tasainen ja hyvä. Ainakin riittävän tasainen. Se, että mikä on tosi tasainen ja mikä on vähemmän tosi tasainen, niin se on vähän semmoinen juttu. Mutta hyvä tästä tulee näin. Otan tuohon koneeseen sen ihan semmoisen pehmeän laikan ja vedän sillä. Ja olisiko se siinä sitten tää oli? Jaahas. Tällä lailla täällä on kaikkia teipin jäämiä ja kaiken näköistä tässä pinnassa, sais ne pois ja on se pikkusen, siinä on jotain lommoakin. Eikö ei saa tuossa tullut, että nämä on jo varmaan jonkun ikäisiä tämmöiset TVS-kaapit. Mä otin tähän toiseen oviin tämmöistä umpiokiilotusainetta, missä lukee, että ei sovi maalatuille pinnoille ja niin päin pois. No tietenkin tämäkin kokeilla tähän, niin eihän tämän parempaa ainetta ole, mikä ei sovi maalatuille pinnoille. Äläkää minkö te kokeilemaan minun neuvojen mukaan, mutta tähän tämä kävi hyvin. Tulee kertalaakista, tulee hyvä. Nyt mä tietenkin vielä veän tähän vahan nyt tuolla koneella, mutta
mä sain aika hyvin tästä kaikki ne liat pois ja kiiltoa tulee pinnaan. Kiiltoa tulee aika hyvin nämä pintaan tästä tällä jo. Nyt kun mä oon tällä tämän käynyt läpi, tää tuntuu tasaiselta, tää maalipiipa, ja nyt mä vaan tähän koneeseen kiillotuslaika ja vejän sillä muina miehinä. Vaikka saman tien. Kokeillaan mitäs tää tekee. Ihmeessä. Tämä tuli melkein kerta laakista, niin sanoisinkin, että aika hyvä. Ei mitään tämmöinen likoinen päivinen kasa tästä ihan hyvää tulee. Täytyy kasata tuo kaappi, sitten mä putsaan tuon loppuun. Siinä se olisi nyt ovia ja hyllyjä vaille. Ihan siisti siitä tulee taas. Taas ja taas. Mut kyllä sitä ihan ok tulee, sanotaan nyt sitten näin. Hyllytkin on aika heikossa hapessa. Katsotaan saadaanko näistä riittävän siistiä. Tässäköhän käydään jo vesi vai? Noin. Aika hyvin ne kyllä, ihme kyllä lähtee toi. Tuommoinen. Täältä altakin pitää vähän se sitten putsata. Tietenkin jos viisaampaa putsata ensin alapuoli ja sitten vasta ylä. Mikä mä laitan? Nyt on aikaa Siinähän se nyt on sitten. Kaappi tuota telkkaria johon pikkusen nostaa ylöspäin. Mut se ei ole probleema. Aika hyvä tuli tästä kaapista. Siihen näin mitä se oli. Stereot laitan tuonne ylös ja sitten harkitusti jotain tavaraa näihin hyllyille. Kyllä tästä hyvä, vaikka mä ajattelin, että mä en tänne kaappeja laita tänne, mutta tuon mä laitan.
traktori on siinä nyt vähän niin kuin tuon työkalutaulun edessä, kun tähän keskelle, missä nyt on tätä roinaa. Roinaa, niin olisi tulossa se mun asuntovaunu talveksi työalue. Mutta palaillaan. Tilatkaahan kanava, jos et ole vielä tilannut. Tulee mielenkiintoisia vilmiä tässä ainakin asuntovaunun tiimoilta ja monen muunkin projektin. No niin, morjes.